Terve vaan sinne kaikille. Tämmösiä kuoriutu viikko sitten tänne näin ja hautomakoneella. Hautomakoneella tuli nämä kaverit ja kuus näitä kuoriutu kaiken kaikkiaan. Tää musta harmaa tässä näin tuli vielä semmosesta munasta, mihin tuli säröjä kesken hautomiseen ja paikkasin tietysti ilmastointiteipillä ja ilmarinen kuoriutui sit siitä ja vaikuttaa siltä, että tää saattaisi olla kukko ja siitä tulee sitten mulle parveen varmasti kukko ja sitten on ehkä yksi kukko, kans toinen kukko, jolle on kans koti sitten olemassa ja muut ehkä olisi kanoja, että sitten olisi aika sopiva määrä, mutta katsotaan nyt, että sitten näkee, kun ne vähän kasvaa, että sen sukupuoli selviää. Ja joo, kevät hommia tossa olisi jonkin verran tiedossa ja peltohommia kylvojakin pitäisi aloitella ja ennen sitä niin pitäisi tossa vähän pensaita on tossa vähän leikeltyynä muuta ja pellonpientareita pitäisi siistiä niin lähtee hakemaan tilan vanha heinäkärri tosta yhdestä ladosta tällä videolla ja sellaista. Hei mitä, tervetuloa tämän videon pariin. Ketjujen kanssa pelaamiseen se on oppinut kyllä, että kun ne malttaa kerran laittaa aina, kun ne ottaa irti, niin ne malttaa laittaa tolleen viikata tonne laatikkoon. Huomattavasti mukavampaa taas sit syksyllä pukee ne raktorin päälle, kun ne ei ole tuhannes solmussa. Joo, kantapojan kautta tääkin on tullut opeteltu. Mut sit lähdetään hakee kärriä ja eikö se olisi aika paljon hienompaa lähtä tolla hakemaan kuin nuhvilla. Joten olisikohan se aika vaan herättää majori talviunilta ja lähtä majorilla hakemaan se heinä. Ladostahan se kärrin kaunotar löytyy. On lähtemästä ovi jostain syystä auki, mutta toivotaan, että se täältä löytyy. Kutsumattomia vieraita.
Tuota se löytyy kaiken roinan kesken, että joutuu vähän siivoamaan, että sen saa tuolta. Tää kärry ei olekaan ollut vuosikymmeniä varmaan liikenteessä, niin. Mennään nähdä, miten se siitä lähtee. Täytyy vähän kikkailla, kun se on näin täällä. Tää kärry on tälleen täällä nurkkaa vedetty, niin täytyy ensin varmaan ottaa se tuohon vetovarteen kiinni ja vedettää vähän suoraksi ja sit sen saa kiinni. On saatu kärri kotiin ja sanotaanko, että siinä kärrin haussa ei mennyt kyllä mikään silleen, niin kuin että se puolen tunnin nopeasta hausta tuli sellainen 3 tunnin reissu. Kärri jäi oviaukkoon jumiin ja raktorista hävisi sähköt ja puhelimesta loppui akku ja joo, no ja kun puhelimesta loppui akku ja kamerasta loppui akku, niin jäi vähän videotakin tekemättä, mutta siinä se kärrin kauneus nyt on ja tuota, laitatkin löytyi sieltä ja vähän korjailee tossa ja tekee näitä uusia tukia, niin siitähän saadaan oiva kärri vielä. Ja ensimmäiseen vähän noita resuja pitäisi keräillä tuolta pitkin poikin ja semmoista. Niin tämmöstä etsinyt pitkään tai on ollut mielessä, että tällään olisi kiva olla ja no sehän löytyi sitten läheltä. Ja sattumoisin on viimeksi ollut vielä majorin perässä. On yksi valokuvatiimi, missä tää on majorin perässä. Vähän tuonne lautaa korjailee, tuonne päätyy ja semmoista. Hyvä tästä tulee. Ilmaakin oli vielä renkaassa, varmaan ei ole muuten moneen vuoteen kyllä ajossa. Tämmöstä. Muutama laidan tuki täytyy uusia ja siitä on tippunutkin niitä, niin kyllä. Harmaasta laudasta pitää sekin tehdä. Ei voi tehdä uudesta laudasta, vaan harmaasta laudasta, niin istuu paremmin kärrin tyyliin. Kärri taas laidat kunnossa ja voi lähteä vähän keräilemään tuota risuja. Onkin niin hurjan korkeat laidat. Mutta joo, eipä mitään. Mukava kun katsoit tämän videon ja kohta päästään aloittamaan toukotöitä ja nähdään taas uusien videoiden parissa. Moi moi!
Ja hei, unohdin sanoa. Ota ihmeessä tosta kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Ja Instagramistakin minut löytää. Et sieltä kans ota seurantaa. Ja ei muu muuta. Moi!